Nej, ser ut som en gammal. Du vet att göra nu. Du får det ger hem i håll. Så har vi Kim Mäkinen i fjol så var ju Kim Mäkinen som stod han i Open Class-kedjan i höll. Så han är liksom regerande mästare. Tää oli ihan iso tää ruuvi tähän. Eikö tuosta, joo. Voikohan ne vaihtaa? Jaha, tonne noitten satana sekaan vaihtaa. Jaha, Subarua vastaan, voi perkele. Isännät tulee sieltä pitää. Sen peräsperiaatteet koko ajan. Joo, ei se jättämähän pystynyt. Mutta se lähtö oli kyllä niin helvetin hyvä. 4 renkaalla niin ei sillä olisi ollut jakoa. Sieltä kato pito kanssa.